Hannes on kyllästynyt paloittelemaan paperiin käärittyjä voipaketteja lautaselle. Hän on päättänyt tehdä itse käytännöllisen, kauniin ja kestävän voirasian. Sen on tarkoitus olla juuri sopivan kokoinen juustoportin kirnuvoille, mikä on Hanneksen lempivoita. Hannes löytää sattumalta palan tummaa ja kovaa puuta kellarista, jota hän alkaa työstämään. Puulajin tunnistaminen on jostain syystä tavattoman vaikeaa. Näön perusteella se on tiikkiä tai pähkinää, paino taas viittaa ruusupuulajeihin. Vaihe vaiheelta voirasia löytää muotonsa. Karkeaa konetyöstöä seuraavat käsityövaiheet, viimeistely ja kaiverrus. Lopputulos tyydyttää tekijän mieltä, vaikka käsityö ei koskaan olekaan täydellinen, sellainen kuin se tekijän mielikuvissa on. Hannes halusi voirasian ja sai sen itse tekemällä. Tyytyväisenä hän voitelee leipänsä kirnuvoilla.